efekti katkes. Veilan yhteys täällä auton sisällä. Hävis vastaasemmat, H2FLO, H2LAK kautta Matti, Remote. Terve Jaska, hyvin tulee. Terveisiä täältä Amerikan maalta. H2LAK mobiile remotena. Joo, mitä sä ajelet ja millainen on se systeemi sulla siellä kuuntelu? Mulla on tää mun Kenwoodin remote tässä ja täällä me ajellaan APRS-kartalta voi seurata semmoista kuin OH7LZB-8 asemaa, niin näkee me ollaan täällä. Olisiko meillä tunti matkaa Texasin rajalle vielä? Okei, ja kumminkin sulla on sitten onko se netin kautta vai onko se joku tämmönen kännymobiili? Joo, meillä on tommonen kännykkä niinku internetliittymä täällä, mutta mulla on tää ihan Kenwoodin käyttöpaneeli tässä polven päällä. Okei, selvä. Onko se 3G-verkko vai mikä kuuntelu? Joo, tää on joku tämmönen, se ei oo niinku, ei oo GSM-verkon tapainen, mutta samantyylinen. Semmonen pikku mokkula tuolla etupenkillä, millä yhteyttä ylläpidetään. 3G-verkko kyllä. Joo, hyvin toimii. Se on sitä pientä pätkimistä ehkä on, mutta aivan erinomaista. No niin, tämähän on mukavaa. Toimii, mulla on kans tarkoitus vähän niinku tehdä vastaavia tänne, että mä saan tän kotiaseman teostaa kauempaa käyttiin, että mitäs tää on sitten, tää on tää asema sitten täällä Suomessa? Se on Pusulassa siellä meidän mökillä, järven toisella puolella, missä Martin mökki on. Siellä on semmonen 80 koko alun loopi. Hyvin pelaa. Me yritettiin tuossa eilen saada aikaiseksi Pusua toisen auton kanssa, jonka kanssa tätä niin kuin ajomatkaa tonne takaisin Dallasiin tehdään, niin ei onnistunut, mutta nyt tänään tuntuu olevan sen verran paljon parempi keli, että 18 megalla se voisi mennäkin. Täytyy kokeilla kohta, saataisko me Pusua autosta toiseen. No niin, kato, todella hieno juttu, kyllä. Sit mä en tiedä ihan paikan ja muun, että okei, onneksi olkoon, erinomainen äänenlaatu myöskin, että se on se 480, eikö niin? Joo, tää on tää ihan perus 480 setup, että oma mikki ja remote-purkki on tuossa lattialla ja vähän mä huomaan tästä tehoviisarista, että pikkasen siinä on viivettä, että välillä ääni kuuluu, vaikka mä en enää puhukaan mitään. Joo, ei tässä huomaa kyllä tässä mitään tämmöstä, mutta erinomaisesti tulee ja se on ilmeisesti, että onko tää sitä viimeistä versioa niitä ruotsalaispurkkia vai onko tää vähän vanhempi malli? Kyllä se on tuo musta purkki, eli se uudempi versio. Hyvin pelaa tämmöisenkin kanssa ja siinä oli justiin mun mielestä niin kuin viimeisissä softaversioissa korjattu niin kuin mobiilikäyttöön aitoitu noita viivejuttuja, että toimii vähän paremmin. Selvä, hienoa. No niin, ei muuta on kuin purkkis kotona. Varmaan muitakin halukkaita kokeilemaan, mutta onneksi onko. Mulla on tarkoitus hankkia sen kanssa viimeiset purkit, että saan tämän kotiasman kaukäyttöön autosta tai mistä milloinkin, että tämmönen hyvää jatkoa on kaksella K-kautta mobiili. Jenkin on oikeinen TX. No niin, moi vaan. Hauskaa maanantai-päivää on kaksella K-kautta mobiili remontena. Edustaa Jaakobin nauho 7 UE. Joo, Vorkit toi Latti nyt sieltä Jenkeistä. Kyllä se kuuluu sieltä, OH2 Urho Emeli, kuuluuko? No niin, terve vaan, OH7 Urho Emeli, OH2 Lauri Arne Kalle, mobiile remotena Pusulasta, vaikkakin kohta Texasin sisäpuolelle. Nyt ollaan vielä edellisessä osavaltiossa. Tennessee. Joo, sinne mennään.